Rakennuskantamme ikääntyy vääjäämättä. Todellinen remonttibuumi on alkamassa, kun 60- ja 70-luvulla rakennetuissa taloissa tulevat eteen isot peruskorjaukset. Asunnon korjausprosessia ja asukkaiden asenteita on pystyttävä muuttamaan, jotta suureen haasteeseen kyetään vastaamaan. Koska on selkeästi osoitettavissa, että jos ongelmiin puututaan oikeaan aikaan ennakoivasti, niin mahdollisuudet vaikuttaa on aivan toisenlaiset, kustannukset ovat olennaisesti pienemmät ja myöskin se haitta, mikä niistä aiheutuu, niin yleensä on vähäisempi. Keskeisiä kipupisteitä löytyy nimenomaan asukkaiden vaikutusmahdollisuuksissa, niiden huomioon ottamisessa. Miten päästään tilanteeseen, jossa asukkaat ovat aktiivisesti mukana korjausprosessissa, mieltävät, että kyse on heidän hankkeesta, haluavat vaikuttaa siihen. Viestintätiedottaminen korjaushankkeessa on aivan olennainen. Toimiminen asukkaiden kanssa niin se on itse asiassa sekä päätöksentekovaiheessa että myöskin itse prosessin ajan aivan keskeisiä asioita. Uskon, että asukkaat on hyvinkin saatavissa mukaan. Se edellyttää vain kehittämistyötä ja välineitä, joissa asukkaat voivat toimia ja olla mukana prosessin eri vaiheissa. Sen takia ympäristöministeriö on käynnistänyt tutkimusohjelman, jonka tavoitteena on korjausrakentamisprosessin kehittäminen ja nimenomaan asukkaiden näkökulmasta. Hyvä esimerkki asukkaat huomioon ottavasta putkiremontista löytyy Helsingin Vuosaaresta. Siellä on puolivälissä 4 vuotta kestävä putkiremontti 8 taloa käsittävässä yhtiössä, jossa on 660 asukasta. Kaikki vesijohdot, viemärit ja kylpyhuoneet uusitaan. Taloyhtiössä tuli monta niin isoa vesivahinkoa, viemärit tai sitten vesijohdot, niin niissä tapahtui näitä tämmöisiä isoja vuotoja, jotka maksoi niin satoja tuhansia markkoja. Ja tämä nyt tietysti laukasi jo tämän projektin. Sen lisäksi niin 1997 teetettiin laaja kuntotutkimus, jossa jo havaittiin, että aika lyhyelläkin aikavälillä niin joudutaan ryhtyä tämmöiseen remonttiin. Puhuttiin jo useissa yhtiökokouksissa ja vastustushan oli aika isoa, mutta kun sitten tuotiin faktoja esille niin kyllä ihmiset sitten alkoi itsekin tajua, että jotain on pakko tehdä, muuten tulee jo niin kalliiksi korjata näitä vaurioita. Päätöksentekoa helpotti varmasti myös se, että kellaritiloihin tehtiin jo remontin suunnitteluvaiheessa mallikylpyhuone, jossa esitellään remontin toteutusta ja vaihtoehtoja. Järjestetään aina tämmöinen porraskohtainen asukasilta, missä ihmisten pitää viimeistään kertoa, että mitä he siihen omaan kylpyhuoneensa haluaa. Ja aina edellisellä viikolla, kun tämän asukasilta pidetään, niin täällä on niin sanotut tämmöiset näyttelypäivät. 3 iltana voi käydä täällä katsomassa ja tutustumassa näihin. Ja sitten meillä on semmoinen kirjanen, mihin ihmiset sitten kirjaa ne haluamansa lisävarusteet, värivaihtoehdot. Tiedottamisessa, niin siihen kannattaa satsata. Eli kyllä sen huomaa, että isokin tämmöinen haittatekijä niin ei tunnu asukkaalta miltään, jos siitä on hyvin tiedotettu, mutta pienikin haitta niin on sitten katastrofi, jos ei siitä ole tiedotettu. Puolet asukkaista on asunut kodeissaan koko remontin ajan, puolet on ollut enemmän tai vähemmän evakossa. Vaihtuvuus asunnoissa on ollut ihan normaalia putkiremontista huolimatta. Siihen on osaltaan vaikuttanut varmasti se, että remontti on sujunut aikataulussa ja kustannukset ovat pysyneet kurissa. Tekniikkakin on ollut hallussa. Oleellisimpana asiana on tämä asennusseinä, joka tässä on nyt sitten tuotu tänne kylpyhuoneeseen. Eli tavallaan ne vesijohdot ja viemärit ovat rakennettu sen alkuperäisen tai kylpyhuoneen sisälle. Tällainen vaihtoehto sopii hyvin varmasti 50-luvun, 60-luvun asuntoihin, ehkä 40-luvun asuntoihin. Se on jo vaikeampi toteuttaa. Hienosti sekä tilaaja, valvoja että urakoitsija hyvässä yhteistyössä kehittänyt tällaisen laatujärjestelmän, jossa sekä urakoitsijan henkilöt ja asentajat suorittavat omia tarkastuksia, niin sanottuja itselleen luovutuksia, ja sitten taloyhtiön valvojat ja edustajat suorittavat myös omia katselmuksiaan. Ja tällä tavalla päästään siihen, että nämä puutelistat ovat
lähes mitättömät. Rakennustyön laadunvalvonnassa käytetään myös kosteusantureita, joita on sijoitettu lattiaan ja seiniin. Antureiden ja kosteusmittareiden avulla voidaan varmistaa, että on riittävän kuiva. Yleisesti ottaen putkiremontissa taloyhtiön ja osakkaan vastuiden rajapinnat leikkaavat monella tapaa toisiaan. Pulmallinen on tilanne varsinkin silloin, kun osakas on ehtinyt tehdä asunnossaan kylpyhuoneremontin vain vähän ennen koko talon putkiremonttia. Jos taloyhtiössä on tyly linja, niin kaikki viedään kaatopaikalle, mitä irrotellaan sieltä ja sanokaan osakkaalle, että mitään ei korvata, mutta semmoinen soveliaampi menettely on kyllä, jota yhtiöt noudattavat, että jos nämä kaikki suihkuhanat, pesualtaat, WC-istuimet ovat alle 5 vuotta vanhoja ja täysin käyttökelpoisia, ne irrotetaan ehjänä ja palautetaan sitten takaisin aikanaan, mutta korvaus ei ole suinkaan sitten täysimääräinen, koska irrottamisesta ja takaisin-asennuksesta tulee oma kulunsa. Eli nyrkkisääntö on ollut, että korvaus on noin puolet uusien varusteiden hankinnasta. Tulkinnallinen on tilanne myös silloin, kun osakas on ennen putkiremonttia laajentanut ja nykyaikaistanut kylpyhuonettaan. Tässä uudessa putkisuunnitelmassa varmasti on uudistettu myös kaikkien muiden kylpyhuoneiden pesukone ja lattiakaivon varustelut, niin tälle osakkaalle ilman mitään erillisiä velotuksia laitetaan ne hänen lisäämänsä varusteet takaisin tämän remontin yhteydessä. Mutta jos tila on oleellisesti laajentunut, niin näiden laatoitusten ja vesieristyneen osalta voidaan häneltä periä sitten näistä töistä ylimääräistä kulua. Muutos täytyy olla oleellinen, että jos se kylppäri on laajentunut jonkun 20 senttiä johonkin suuntaan, niin ruveta perimään siitä lisävesieristyshintaa, niin se ei oikein ole ollut sitten ihan asianmukaista. Niinhän se on, että